siltäkin työntekijöiltä vaaditaan ihan lisää työtä ja lisää joustoa irtisanomisilla uhkaillen. EK ja EK:n verikoirat hyökkäävät yhdessä ja herkeämättä. Siksi tarvitsemme yhtenäisen työväenluokan rakentamaan yhteisrintamaa, sillä muuten Suomi on kohta enää vain yksi iso henkilöstövuokrausfirma. On aika rakentaa vastavoima työnantajien mielivallalle. Hämätä päätä säätä, kun yhteen päivän mahtuu vääntöön, niin et koko ajan pelkää häätöön. Massifinaalis ennen kuin se tilillä, ja huomasikin ettei vaan, et mitä väliä. Se on verran hankalaa ja sanoisiko kallista, kun meillä rahaa ei edes taida olla laillista. Kaikki maksaa tai jo köyhille laitonta, meillä pankit kieltäneet omalta valtiolta. Ai sori, kastuut ei oo maksun sen suojatiellä, tästä maistuu joku ideaparkki mieleen. Käännä kanava, mut sä käytäkin meitä, luulet käytä rahaa, mut sä käyttää. Vapaat valintaa, vapaas valtios, me satakadun katkelle ihmisen näköinen kasvivartios. Selkeästi jotain meitä tehdä pitää, mut tässä mainoksessa ei myydä mitään. Paineensietokyky kyllä kasvaa, mutta se katkeaa useilla tosi rumasti. Siivoojille tässä tilanteessa keskeistä juuri on, kenen ja millä ehdoilla epätyypillistä työtä tehdään. Etenkin ulkomaalaistaustaistien siivoojien osa tässä kohdin on heikko.